kaikki katsojat. Tässä saat kuulla random musiikkimme. Ja tulee meidän introkin. Semmonen oli. Semmonen se oli sit. Se meidän musiikki. Mitä kaikki musiikkivideoista? Se Evil Dead. Hei, horrorit nopeuttavia. No niin, mennään jo. Minä horror. Joo, Me ollaan Annes ja Custom Story. Jaa. Kill 8 you honest Justin Bieber. No niin, voiko pistää jo? Ähehää. Laulussa on... Ei olla ainakaan vastakkain, koska mä en osaa. 3D! Emme mihinkään 3D Slender suurin valmis. Ihan sama. No niin, valitsi. Nyt mä löydän Boot Jumpi. Eikö olekin hyvä meidän intro? Muistakaa tilaa. Little Child Will Craft for All Mining. Nämä on kaikista suosituimmat. No niin. Ota, miten mä oon viimeistä? Portal 2, aina sorvaa monke, sorvaa... Et sä nähdä! Sä et saa nähdä! Ei! Mun pleikkaohjain! Mun ohjaa! Meijö johonkin. Ei, kun mä löydän nehän. Jos mä olisin tossa, tossa Läks Team Fortress? Kun nää on semmosia niin, että pelaa netti. Sullakin pitäis olla täytyy, jos vaan sille kunnolla. Karton parkour, tornado. No niin. Slender has most accurate update. Most accurate blah. Jos Nämä kuvat vois latautua. Oota, saaks mä vaihtaa itselleni intron, että mä näytän komealta? Mene pois siitä. Kun päästään tos vaan. No, ootat sit mua siinä. No Niin. niin. Mä lähdetään autolla. No niin. Se lataa. Se vei tohon. Se on ajoneuvotkin. Likäsikin, no tosi kiva. Mennäänkö? No hienoa. Hei Subway! Täällä on myös metroasu, mutta päästään metroon. Jee! Pitääkö tästä taistella? Tää on tämmönen... Tästä taas ollaan vaan pisteistä. Ei taistella mistään pisteistä. Niin mulla on ihan normaaleja asukkaita. Teemme ihan normaalit asukkaat. Joo, mulla on normaalit mennä vessaan sinne. Heiltä ollaan kikkeleitä.
Ussiksi nuudut. No niin, taakse. Olet pyy mun hammas. No ei oo maailmanloppu. On, hammas on osa elämää ja maailmanloppua. Ja se on maailman yksi tärkeimmistä asioista. Niin on sun pennakin. No, tää on meidän pyhä alue. Jos tämä vaihdaa, että me ei voisi melkein elää. No, pennakin. Mä haluan vaihtaa itselleen tän intron. Onks tässä hyvä? Hei, älä mene. Hei, mä löysin muuten moni siisteimmän. Onks tää tätä? Ei oo. Kuitenkin pistän sen. Tää on autoja! No ei oo maailmalla. Slippis. Mä tiedän sen teini-ikäisen. Tossa lippis. Mä teini. Joo. Joo, mäkin oon tein. Lähdetään tämmöset. Joo. Mä oon kiinalainen. Jee, nyt mulla on ne vinut siinä, nyt mun vaan. Mulla puolesta. Mä oon Rautaman. Mulla on Iron Rautaman. Man. Jee, Gabutin host. Sopii tyyliin. Tää sopii mulle. Ja Kengät tietenkin. se sopiikin hyvin mun pukuun. No kuule, me ollaan keskellä autotietä. Ei se mitään. Että tästä autot kyllä. Jos tää ajaa meidän päälle sitten. Mitä tää? Au! No, Törkeä kussi. ei oo maailmanloppu. Se on Audi tai mikäli Nissani. Oi! No ihan oikeesti. No en mä voi tulee kun Miles Accelerated. Miten menee? Sitten tulee auto. Ai kun mä teen ritari itsestäni. No niin nopee. Tuossa Ritari. ajaa autoa, kun me ollaan eli jotain sääntö, kun ajetaan kohta autoa. Missä ritarin kypärä? Onks tää? Ei. Joo, on. Tin. Ei oo. Ei toi ritarin kypärä. On se. Ei oo ihmeellistä, mut on vaan niin. Afro. Joo, no niin. Mä vielä katson, löytyisikö tää parempaa. Joo, tää niin paha, jee. Hei, mulla on ainakin seteli silmäsuojat. Mä olen rohkea ritari kakkis. En mä halua mitään boksereita. No niin. Onks valmista? Ei se Me varmaan 3 minuuttia sun asusta tekemisessä. Niin. Joku 5. No niin, nyt on hyvä. Tin. Ei, onks tää... Mitä ne? Häntiä. En ota! En mä oo mikään tyttö. No niin, nyt tuli yö. Ei haittaa. Mä oltiin Mistä niinku 2 tallennetaan? minuuttia tässä. Mistä tallennetaan? Toinen pelaaja ei pysty tallentaa. Ykkönen pystyy vaan. Niin ja pysyyks tää tässä? Jos mä painan oota. Ai oota. Ympyrää. No joo. No niin, nyt. Ohjelma menee eka auto. Tuu kyteen. Hei, it's Pane mine. kolmioon. Mä painan. Kolmioon! Mä painan koko aika. Me tuon vähän enemmän. Mä oon kyydissä. Painan. Takas, lol! Tuo ei oo mitään lollia. On. Toi ei oo mitään lollia. Tuu kyytiin. Nyt pääs. Mä pidän sit oosta. Mistä pidetään kiinni? No niin, ympyrää. aja. Ajan. Ota, mä hyppään siihen päälle. No niin, nyt aja vaan. Eikös pääsis? Eteenpäin. Ai tää väärälle kaistalle. Kolari! Kolari. Nää kauppaa. Pip. Patki. Pip. Tää pysäyttää. Tähän parkkeerataan.
No niin. Yeah. Hei, en mennä kauppaan, me pitää käydä shoppailee. Ota minua. Shoppi, shop. Ostoskärryt. Toivottavasti pääset... Ota tästä ostoskärryt. Mä tuun kyytiin. Onko se vauva? Joo, vauva. Vedä. Jee. Mitä ostat? Sä päät bananeja, liimessä, no niin. Maitoa, ei kun ei. Mä saa. Tänne. Liian painava. Tuu ja mennä alas, mennä pois, et ole mitään nähtävää. No mennään tänne alas. Ei pysty. Tuu. Jota. Tuu joo. Jee. Ei kun minä ostaa, tai pystyy. Ei pysty. No joo. Paläkki kolmio! Ennen kuin mä kuulen! No niin. Et on yö. Mä tuun. Älä, mä haluan mennä kuskiin. Sä oot kuski. Niin. Jee. Hotelli. Vi Altsel, eikä. Ei oo auki. Mikä tää vaikka? No se on Pensili. No niin, aja. Paljon kolmio. Aja. Paljon kolmio nyt vaan. No nyt sä oot kyydissä. Tää on tunneli. Ja se on parkki. Piip, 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 piip. Me vähän pakitetaan täällä. Nieu, radio. Nova. Missä mä oon? Mun kyydissä on, mikä toi on, tuo Islan kauppa. Mä haluan tonne! Sä et pääse siihen. Ollaan yö, loola. Kaikki kaupat on kiinni. Paitsi food kauppa. Niin, minua. Sekin on kiinni. Lailla. Ihan sama Mennä hotelliin. Parkkeerataan vaikka tuohon. Tähän parkkiin. Hotellit on aina auki. Ei, mä oon pensa loppu melkein. Tähän. Ei. Tää valtaa kaikki... Nyt mä pystyn liikkua nyt. Mä ottaa valot päälle näistä. Mitä voi tehdä? Käyn. No niin, mennään hotelliin. Mä en pääse enää pois. Miten mä... Flip car over. Mä haluan pois. No ei tuu. Paljon kolmio. Mä en pääse. Paljon kolmio. Mä painan. Paljon neljä. Paljon Ole. ympyrää. Älä tälleen vaan. Mitä kisirään? Jätä tälleen. Rumpa inte. Mikä sun kannattaa nyt pitää kiinni? Piip, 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 piip. Incoming. Au, anteeksi. Hui. Meillä on Piip, piip. Olkaa kyti. Ritari tulee! Mä vaan sillä aikaa mun hassua. I'm coming! Hei, Tulee. mitä mä alan tiiniksi? On tiiniksi. On tiiniksi. Pissaa siihen. Rauhassa Väinämöinen. Mä oon vammun. Sä oot Väinämöinen. Onko lui? Mistä sä sen tiedät? Mä en väitä. Mä olisin kuollut. No se on hyvä. Tää dollariketju. Hei mä tallennan mun puun. Sä voit ottaa samanlaisen, mutta vaan eri värisen. Hei, onks siellä joku puku? Mä kattoo. Se etusivulle. Mä haluan Etusivulle. tehdä itsestäni tämmösen lökkärityypin. Tässä on mun tili. Miksi täällä on pelkkiä hameita? Älä kerää hameita. Mitä mulla voisi olla kevi? Nopeen, kun tulee taas yö, että päästään hotelliin. Nyt! Älä rykstä. Niin. Jee, Superman! Radio. Ai kiitos. Parkki. Mä pääsin! Se on lukittu. Loola. Se ei oo Lola. Ei kaikki asiat voi olla Lola. Miksi? Siksi, että Pip, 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 pip. Tiedän. No. Paljon naurua. No. Nauroiko se just äsken? Et.
Se on lyhennys siitä. Tuu jo. En mä jaksa. Tule. Mä pääsin! Pakko. Noin hyvin. No kiitti, lol. Kato. Me pelastaa mut. Kiinni. Mä tulen kaveri. Siis lol.